Tervetuloa verkkovanhempainiltaan. Mä oon Kati Tervo ja toimin ehkäisevän päihdetyön asiantuntijana Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella ja tässä tilaisuudessa toimin puheenjohtajana. Meillä on tänään mielenkiintoinen aihe, lasten ja nuorten digi- ja rahapelaaminen, ja käsitellään aihetta tästä näkökulmasta, että mitä huoltajan on hyvä tietää. Eli käydään läpi sitä, että miten asioista voi keskustella ja milloin pelaaminen ehkä herättää huolta, miten pelaamista voi ja joutuu ehkä joskus rajaamaankin. Ja ollaan saatu tänne pelikäyttäytymisen asiantuntijoita paikalle, eli Annukka Soltiin on Pelituesta mukana. Hei. Ja sitten meillä on myös Sanni PM Pelurin Restart-hankkeesta. Hei vaan kaikille. Ja sitten on myös rahapelaamisen kokemusasiantuntija Mikko linjoilla. Moikka, kiva olla mukana. Kiva, että saatiin teidät paikalle. Ja tämä verkkovanhempainilta on tehty 3 hyvinvointialueen yhteistyönä, eli tässä on Vantaan ja Keravan hyvinvointialue, sitten Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue ja Itä-Uudenmaan hyvinvointialue mukana. Ja näiden kaikkien hyvinvointialueiden YouTube-kanaville tulee myöhemmin tästä vanhempainillasta tallenne ja se tullaan tekstittämään suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Sitten jos teillä tulee näiden keskustelujen aikana kysymyksiä mieleen, niin laittakaa ne tuonne keskustelukenttään. Eli me seurataan sitä aktiivisesti ja sitten ollaan tuonne illan lopulla jätetty aikaa myös siihen, että käydään ne keskustelut läpi. Sitten meillä on, lopuksi laitetaan teille myös palautelinkki ja ollaan tosi iloisia, jos jaksatte siihen palautelinkkiin vastata, koska palaute on meille hirmu tärkeää ja voidaan sitten myös miettiä, että miten jatkossa voidaan näitä niin sanottuja tietoiskuja myöskin kehittää. Mutta päästään ensin ääneen Annukan ja Sannin ja aiheena on digipelaaminen. Olkaa hyvät. Kiitos paljon. No ihan ensinnäkin, niin minä olen siis Annukka Soltiin ja toimin tuolla Pelituessa. Ja nyt tässä kysyisinkin, että Sanni, miten tämän illan teema liittyy sinun töihin? Kun mä täällä tämmöisessä valtakunnallisessa auttavassa puhelimessa ja tukipalvelukokonaisuudessa itse työskentelen, niin se liittyy monellakin tavalla. Mä autan aikuisia, jotka haluaa pelaamisensa parempaa hallintaan. Teen sellaista työtä. Mutta sitten mä myös chatissa teen neuvontaa pelaajien ja heidän läheistensä kanssa, läheisten yleensä vanhempia tai sitten elämänkumppaneita. Ja sitten monesti otan vastaan myös tämmöisiä soittopyyntöjä silloin, kun meidän auttavaan puhelimeen tulee vähän kiperämpiä kysymyksiä, niin usein perheiltä, jossa riidellään pelaamisesta, tai vanhemmilta, joilla on huoli oman lapsensa pelaamisesta. Mitenkäs Annukka se sun työhön liittyy? Vähän samantyyppisesti, että tuolla Pelituessa niin meillä on myös tällainen puhelinneuvonta, johon vanhemmat soittaa ja oikeastaan just nimenomaan se on useimmiten semmoinen riitatilanne, mikä siellä kotona saattaa siitä pelaamisesta olla tai puhelimen käytöstä, somesta. Aika usein on näitä tällaisia haasteita esimerkiksi, että miten ne rajat pitäisi laittaa tai että montako tuntia on liikaa ja joku siellä kimpaantuu tosi paljon. Sen lisäksi koulutan rahapelaamisesta ja digipelaamisesta, toisin sanoen niistä ongelmista. Ja tässä tapauksessa tarkoitan, että koulutan ammattilaisia ja myös pidetään vanhempainiltoja, eli kohdataan vanhempia eri kanavia pitkin. Sen lisäksi mikä on kouluissa, eli ihan juttelen lasten ja nuorten kanssa pelaamisesta ja somesta. Ja oikeastaan se on ihan hyvä pitää mielessä myös tänä iltana, että lapsia ja nuoria on hyvä kuunnella. Ja meillä on moninaisia ajatuksia tämän illan teemasta, riippuen siitä, keneltä kysytään. Mutta sitten, jos mennään tämän illan ihan niin kuin aiheeseen, niin Sanni, nyt aloitetaan syvästä päästä. Milloin aletaan puhumaan riippuvuudesta, kun puhutaan esimerkiksi digipelaamisesta? Mitä se oikein niin kuin tarkoittaa, kun se montaa aikuista, montaa vanhempaa huolettaa? Joo,
arkikielisestihän monesti puhutaan riippuvuudesta, niin tarkoitetaan melkein mitä tahansa ongelmia tai ongelmallista käyttäytymistä, mitä pelaamiseen liittyy. Mutta sitten kun me ammattilaiset puhutaan riippuvuudesta, niin me tarkoitetaan sillä ihan tiettyä tarkkarajaista termiä, joka on määritelty tuolla meilläkin jo hyväksytyssä WHO:n ICD-11 tautiluokitusjärjestelmässä. Eli digipeliriippuvuus on nykyään sellainen diagnoosi, jonka lääkäri voi antaa sellaisessa tilanteessa, kun pelaajalla on selkeästi heikentynyt pelaamisen hallinta, pelaaminen on syrjäyttänyt elämästä muut kiinnostuksen kohteet ja toiminnot, ja näistäkin kielteisistä seurauksista huolimatta pelaaminen jatkuu tai lisääntyy. Ja sen pitää vielä aiheuttaa niin kuin merkittäviä haittoja tämän ihmisen elämään, että tämä diagnoosi voidaan antaa. Ja kaikkien näiden piirteiden lisäksi sen on, niiden on niin kuin oltava näkyvissä vähintään 12 kuukauden ajan yhtäjaksoisesti. Eli silloin kun me puhutaan digipeliriippuvuudesta, niin me puhutaan tämmöisestä syvästä päästä, mutta sitten siihen niin kuin siitä lievempiä ongelmia on sitten vähän enemmän ja sitten semmoisia pelihaittoja, yksittäisiä haittoja tai haitallisia käyttäytymismalleja, niin ne on sitten vielä sitäkin yleisempiä. Mutta ikään kuin riippuvuus on se vaikein ongelmien pääty, missä sitten ehkä tarvitaan enemmänkin tukea ja apua. Sanne, miten yleistä sun mielestä tai yksinkertaisesti, miltä se näyttäytyy se ongelmallinen pelaaminen lasten ja nuorten kohdalla? Onko se niin kuin kuinka yleistä? No riippuen vähän tutkimuksesta ja siitä, että millä tavalla sitä määritellään, niin se on niin kuin 1–10%. Ja se 1–2% on suurin piirtein semmoinen, niin kuin, että kuinka yleistä se on niin kuin väestön keskuudessa. Ja sitten jos puhutaan lapsista ja nuorista, jotka pelaa enemmän ja useammin, niin heillä se on sitten ehkä pikkaisen yleisempää. Ja sitten jos puhutaan ihan semmoisesta niin kuin aktiivipelaajista, niin sitten voidaan saada semmoisia 10% lukuja. Eli riippuu, ketä tutkitaan ja minkälaisin menetelmin. Mutta että käytännössä hirmu harvinainen on tämä riippuvuusdiagnoosin tunnuspiirteet täyttävä ongelma. Ja silloin kun mä itse tai mulla on itselläni semmoinen lähestyminen, että mä en lasten kohdalla ja alaikäisten kohdalla käytä riippuvuussanaa mielelläni ollenkaan, koska se on ehkä antaa semmoisen ennenaikaisen leiman ja lukitsee sen ajatukset siihen, että mikä on ongelma ja sitten mitkä on ne yksinkertaiset ratkaisut. Mutta aika usein lasten pelaamiseen liittyvässä ongelmakäyttäytymisessä niin on joku semmoinen taustasyy, minkä hoitamalla tai mihin tarttumalla sitä ongelmatiikkaa voidaan paremmin ratkaista. Ja ne voi olla esimerkiksi tämmöisiä 3 A:ta, niin kuin ahdistus, autismikirjo ja ADHD. Eli siinä oli semmoinen aikamoinen paketti siitä, että mitä se ongelmallinen pelaaminen ja riippuvuus oikeastaan voi olla. Ja sitten on tosi hyvä nyt lähteä purkamaan tämän illan teemaa. Eli mites niin. Kyllä. Mun piti kysyä sulta, Annukka, että mikä sun ajatus on siitä, että miten aikuisen tulisi suhtautua lapsen tai nuoren pelaamiseen? No me lähdetään siitä lähtökohdasta, että mitä positiivisemmin ollaan mukana siinä lapsen ja nuoren pelaamisessa, eli osoitetaan mielenkiintoa. Se ei tarkoita sitä, että ollaan niin kuin myötämielisiä kaikkeen ja pidetään kaikkea hyvänä, vaan osoitetaan mielenkiintoa ja keskustellaan ja otetaan selvää ja ollaan läsnä, niin sitä helpommin on ehkä myös havaita, että missä vaiheessa tulee ongelmia ja kenties niitä ongelmia ei edes tule, koska aikuinen on siinä läsnä. Eli se positiivinen asenne auttaa ihan hirvittävästi, vähän niin kuin kaikissa muissakin harrastuksissa. Et kun se aikuinen on läsnä, niin niitä rajoja voi asettaa, koska ymmärtää esimerkiksi, miten se peli toimii, tai että kenen kanssa pelataan, ja siitä voi keskustella, eli ne kaverit tulee tutuksi. Sillä on tosi iso merkitys. Sitten me myös tiedetään ihan tutkimuksen kautta, että mikäli vanhempi on tai aikuiset on erittäin negatiivisesti asennoituneita lasten tekemisiä kohtaan, tai nuoren tekemisiä kohtaan, niin se saattaa lisätä niitä ongelmia. Eli tämä on
semmoinen ihmeellinen vyyhti. Ja välillähän se voi olla aika haasteellista olla kiinnostunut jostain, josta ehkä ei ole kiinnostunut. Tanni, lisäkysymys. Onko pakko olla kiinnostunut digipeleistä esimerkiksi vanhemman? Miten sä ajattelet siitä? No mä ajattelen, että ei tarvitse olla kiinnostunut niistä peleistä, mutta ehkä kiinnostunut enemmänkin siitä omasta lapsestaan, että miksi se pelaa niitä pelejä, mitä se tykkää pelata, miksi se tykkää niistä, mitä se saa niistä. Sillä pääsee kyllä niin kuin, aika hyvin jutuille, jopa aika puhumattomien teinien kanssa, kun ottaa pelaamisen puheeksi. Mulla on ihan tämmöinen omakohtainen kokemus. Mulla on 3 samana vuonna syntynyttä kummipoikaa, ja kun mä heidän kanssa olen aina keskustellut heidän pelaamistaan peleistä ja heidän pelaamisestaan, niin vaikka he on pelannut samoja pelejä, otetaan nyt vaikka esimerkiksi Roblox jossain vaiheessa, niin kummipoika 1 pelasi sitä sen takia, että siinä oli niin paljon vaihtelua, hän pystyi pelaamaan erilaisia pelejä, siellä oli loputtomasti kaikkea kiinnostavaa. Kummipoika 2 pelasi sen takia, että siellä oli kavereiden kanssa oli kiva hengätä. Ja kummipoika 3 taas syttyi siitä sen takia, että hän pääsi itse rakentamaan pelejä. Ja nämä oli kaikki 3 aivan eri keskusteluita, vaikka me puhuttiin ikään kuin samasta pelistä. Ja en mä voi sanoa, että mä Robloxista ihan hirveästi tietäisin siltikään, mutta kyllä mä niistä kummipoista paljon enemmän nykyään tiedän. No niin, ja tykkäät niistä tosi paljon. Eli tämähän on just se, että mitä paremmin tiedät oikeastaan, että miten se lapsi toimii pelissä, niin tiedät myös siitä pelistä ja toisinpäin. Eli toisin sanoen vähän niin kuin tämmöinen symbioosi, että molempi hyvä. No mutta hei, mitäs sitten? Entäs sitten pelaamisen myönteiset puolet? Joo. No Minkälaisia myönteisiä puolia siellä olisi? Onko? No mulle onhan niitä paljonkin. Mulle tulee ainakin mieleen uuden oppiminen, että peleistä voi oppia vaikka mitä, historiaa, kieliä, mitä tahansa. Sitten toi aiemmin mainittu sosiaalisuus, siellä on kavereita, siellä on kiva olla, sosiaaliset taidot kehittyy. Identiteetti voi kehittyä pelaamalla. Pelit mahdollistaa sellaisia identiteettikokeiluja, mitä koulumaailmassa tai reaalielämässä ei ehkä ole edes ikinä mahdollista päästä sellaisiin. Ja sitten yhteistyötaitoja voi oppia pelaamalla. Mutta ehkä se kaikkein tärkein pelaamisen myönteinen vaikutus mun mielestä on se, että se on ihan oikeasti vaan hauskaa ja kiinnostavaa. Et se on tapa viettää vapaa-aikaa, sen ei tarvitse olla hyödyllistä, se saa olla ihan vaan hauskaa. Ja se onkin ehkä se mun mielestä merkittävin myönteinen vaikutus, että pelaaminen on vähän niin kuin pidentänyt tämmöistä leikki-ikää jopa ihan aikuisuuteen asti, että se on nykyään niin kuin tavallaan myöhempään ja myöhempään sallittua olla leikkisä ja leikillinen pelien avulla. Tämä kuulostaa tosi positiiviselta. No se on tämmöinen ylipositiivinen näkökulma nyt tähän asiaan. Miten Annukka, jos mennään niihin pelaamisen haitallisiin vaikutuksiin, niin mitkä sä näkisit, että on niistä yleisimpiä? No niin, mistä puhutaan tosi paljon on, että tulee riitoja. Se vie liikaa aikaa, asioita jää tekemättä, hoitamatta, ei ole ollenkaan läsnä, eli uppoutuu pelimaailmaan tai peliin tai siihen matsiin niin reippaasti, ettei kuule, ei näy, ei reagoi. Sitten saattaa äyskiä, jos joku tulee siihen jotain viereen sanomaan tai huomauttamaan tai kysymään. Myös se, että esimerkiksi unia saattaa jäädä vähäiseksi, jos pelaa tosi pitkään kavereiden kanssa, vaikka viikollakin, sitten se vaikuttaa koulunkäyntiin. Ja tietysti ihan niin kuin se, että kun voittaa ja kun häviää, niin tulee aika reippaita tunnereaktioita. Ja sitten se näyttää ehkä ulkopuoliselle, varsinkin vanhemmalle, se näyttää todella rajulta, kun on niin kuin hävinnyt matsista ja sitten on kaikkensa menettänyt ja rupeaa äyskimään, niin siitä tulee jo itsessään riitää, kun oikeastaan se näyttää niin ehkä semmoiselta tunneräjähdykseltä ja kaikki tulee ja kaikki on menetettyä ja sitten taas tapahtuu jotain. Että nämä on niin kuin tosi paljon tämmöiset tunteet pinnassa asioita, että monta asiaa, mitä se voi sitten olla. Ja tietysti se voi ihan, jos puhutaan pienistä lapsista, niin se voi myös aiheuttaa niin kuin pelkotiloja, jos pelaa vaikka sen tyyppisiä pelejä, että ne ei oikein sovi ikätasoisesti lapselle. Ja sitten voi olla kiusaamista, ihan tämmöinen yksi pieni sivuhuomautus, mitä sieltä myös näkyy, että siis huonoa kielenkäyttöä yksinkertaisesti, että siinä niin kuin kampataan pelissä ja sitten tulee riitaa ja se ei oikein näy muualle ja sitten ajattelee, että se on sen pelin vika, mutta
ainahan ei sitä tiedä, mihinkä kaikki liittyy, koska olisi hyvä tietää, kenen kanssa lapsi tai nuori pelaa ja että mitkä säännöt siinä pelissä ylipäätään toimii, että miten tämä homma nyt menee. Aivan. Aika monta erilaista asiaa. Niin, että lapset kohtaa peleissä monenlaisia semmoisia juttuja, mihin he ei ole välttämättä aina ihan valmiita, ja minkä kohtaamiseen he tarvitsevat ehkä tukea. No mutta sitten seuraavaksi kuule, hei, Fortnite. Me ollaan puhuttu, Sanni, sun kanssa Fortniteista ja minkälaisia asioita tähän nimenomaiseen peliin, ja tietysti vähän muihinkin peleihin liittyy, mutta just tähän näin. Mitä kertoisitko meille, että mikä on tämän pelin yksi haaste, tai saattaa olla? No ainakin tämä on siis semmoinen asia, peli, mistä meille tuli paljon yhteydenottoja tässä yhdessä vaiheessa, ja mun mielestä hyvä esimerkki siitä, miten joskus pelien suunnittelu on semmoinen asia, mikä saa niin kuin aikaa ongelmia sitten tuolla perhepiirissä ja eri ihmisten kodeissa. Tämmöinen kilpailullinen pelaaminen, Fortnitein pelaaminen tuntuu sytyttävän tällä hetkellä tosi paljon niin kuin nuoria, että ne on niin kiinnostuneita siitä ja kiinnostuneita mahdollisuudesta päästä pelaamaan kilpailullisesti ja turnauksiin. Ja joissain Fortnite-turnauksissa on sellaisia käytäntöjä, että nämä turnaukset ikään kuin niihin peleihin osallistutaan omassa joukkueessa saman illan aikana sillä tavalla, että ensin pelataan 3 tuntia putkeen, ja sen jälkeen on tunnin tauko, ja jos sun joukkue pääsee jatkoon, niin on vielä 2 tunnin jatkopelit. Ja siinä kohtaa, kun nuori ehkä sitä kosiskelee kaverit, hei, lähdetäänkö turnaukseen, niin se ei muista ehkä ajatella sitä, että onko mulla niiden seuraavan 3 tunnin aikana, joka tämä peli ainakin kestää, onko mulla nyt sitten ruoka tai läksyt, mitkä pitäisi tehdä. Et se saattaa vähän unohtua, että ei ajatella niin pitkälle, ja ei varsinkaan niin pitkälle, että pitäisikö mun mennä sitten jo nukkumaan siinä. Että odotetaan 6 tunnin sitoutumista, ja se on varmaan vanhemman tosi helppo nähdä, että mitä kaikkia riskejä tässä on, että kyllä siinä niin kuin vanhemmat ihmettelee, että miksi tämä tyyppi ei nyt voi oikein irtautua tästä pelistä. Ja sitten nuorelle se todellisuus on se, että hän on luvannut sinne kavereille, että hän on nyt tässä pelissä, hän on tässä joukkueessa ja hän ei voi lähteä. Ja siinä on kaikki riidan alun elementit. Eli siis ihan hirvittävän monta asiaa, ja siis yksi peli ja yksi tavallaan niin kuin matsi tai yksi turnaus, mistä nyt puhuttiin. Eli toisin sanoen olisi ollut aika hyvä, että oltaisiin keskusteltu, miten tämä peli toimii ja milloin niitä turnauksia on esimerkiksi, ja voiko vaikka viikolla pelata. Kyllä. Ehkä ei ihan kouluiltoina se 6 tunnin pelirupeama onnistu. Ei. No mutta hei, Fortniteista muuten, niin se on siis peli, jota moni lapsi ja nuori pelaa. Se on tosi suosittu, ja sitten siinä myös sen lisäksi, että mitä Sanni tässä kertoi, niin on aika yleistä se, että eri ikäiset pelaa ja keskenään. Ja Fortniteissa esimerkiksi just sellainen tilanne on aika normaali, että kun siellä on eri ikäisiä, niin on eri taitoisia pelaajia, ja siitä voi myös tulla tosi paljon ongelmia, että siellä on nuorempia pelaajia ja vanhempia pelaajia, ja he ei kunnioita toisiaan. Toiset osaa paremmin sen pelin yksinkertaisesti, ja siitä tulee riitaa. Eli toisin sanoen se peli ei toimi ihan sen takia, että se on hyvin kilpailullinen, ja sitten kun ei olla samalla linjalla, niin siitä tulee tosiaan erilaisia haasteita. Se näkyy siellä kotona. Eli kenelle tämä peli toimii, niin se on just hyvä kysymys, ja miten sitä pelataan, niin ainakin pitäisi keskustella sitten niistä säännöistä siellä kotona, että kenen kanssa pelataan, jotta että se pysyy hyvässä tasapainossa. Ja tämä voi myös olla sellainen peli, joka niin kuin on liian vauhdikas, liian kilpailullinen. Jos puhutaan vaikka nuoremmista lapsista, niin sitten se voi olla, että se ei niin kuin toimikaan. Tämä on vain ihan yhtenä esimerkkinä. Eli tosi tärkeää pohtia, että kenen kanssa pelataan, minkälainen tiimi on ja mikä se tilanne on. Ja koska tämäkin peli, niin kuin moni peli, niin sen tarkoitus onkin vähän herättää niitä tunteita, koska kun kilpaillaan, niin sehän kuuluu siihen, ihan vaikka jalkapallossakin, niin se kuuluu siihen, että kun matsi meni hyvin, niin on tosi paljon tunteita. Kun matsi menee huonosti, on todellakin paljon tunteita. Ja niitä tunteita pitäisi sitten pyrkiä niin kuin hallitsemaan ja pikkuhiljaa oppimaan se, että hei, missä se mun taso on. Niin Sanni, minkälaisia vinkkejä sä jonkun vinkin sinne niin kuin kotiin nyt antaisit, kun vanhemman tunteet on mennyt, siellä menee niin kuin paukahtaa ihan täysin, ja kun nuori menee ihan kierroksilla, koska meni todella huonosti just siinä matsista. No
jos se tilanne on niin, että se nuori on se, joka kiukuttelee tai ilmaisee sen, että on mennyt huonosti, niin sitten se vinkki on ehkä se, että pyrit mahdollisimman hyvin tukemaan tämän tunteen rauhoittumista ja kysy, mitä siellä tapahtuu, niin sitten se ehkä auttaa jotenkin hyväksyä sen tunteen ja rauhoittumaan. Mutta sitten semmoinen tilanne, missä molempien tunteet kuumenee helposti, on ne rajaamistilanteet. Eli kun se jatkaa sitä pelaamista edelleen, vaikka on pyytänyt lopettaa tai sen olisi pitänyt lopettaa jonkun kellon soidessa tai mikä teillä on sopimuskaan siellä, niin silloinhan helposti, jos varsinkin vanhemmilla, jos on huono päivä, niin siinä kohtaa ehkä saattaa niin kuin jo napsahtaa ja sitten menee niin kuin ikään kuin jo vähän kiukku päällä ärtyneenä sitä pelaamista niin kuin keskeyttämään, niin siinä on herkästi lähtee se riita, ainakin herkemmin silloin, kun olisi rauhallinen. Mutta jos niinku siihen pelaamisen rajaamistilanteisiin niinku jotain semmoisia vinkkejä, mä tämmöistä kasvatuksen asiantuntijaa haastattelin kerran tästä, niin hän antoi 3 tämmöistä hyvää vinkkiä, jotka löytyy myös tuosta tekstistä, joka tuonne chattiin on linkattu, että sen sijaan, että ohjaa tai menee rajaamaan sitä pelaamista silleen, että nyt loppu pelaaminen, niin mieluummin ohjaa sitä lasta toimimaan johonkin muualle. Eli ei niin, että loppu pelaaminen, vaan mieluummin, että nyt hammaspesulle tai nyt tekee läksyjä. Että ikään kuin kiinnittää sen huomioon sinne, mitä olisi tarkoitus tehdä. Se ehkäisee sellaista tilannetta, missä vanhempi ikään kuin kieltämällä muistuttaa lasta siitä, että valta on hänellä ja silloin nousee uhma. Ja sitten jos tulee riitatilanne, niin parempi, että käsitellään tämä koko riitatilanne vasta sen rauhoittumisen jälkeen, kun molemmat on rauhoittunut, kun nuori on rauhoittunut ja vanhempi on rauhoittunut, vaikka seuraavana päivänä, kun on syöty ja levätty, niin sitten kun on rauhallinen mieli, niin voidaan keskustella siitä huomattavasti rakentavammin, että mitä siinä tapahtui, miten kävi, ja sitten 3. tärkeänä pointtina, että osallistaa tätä lasta tai nuorta itse miettimään, että miten siinä tilanteessa olisi pitänyt toimia niin, että riitaa ei olisi tullut. Ja tätä pitää toistaa ehkä useammankin kerran tätä keskustelua ennen kuin sieltä löytyy ne omalle perheelle kaikkein toimivimmat keinot rajata sitä pelaamista. Ja tulee yhtenä vinkkinä vielä mieleen, että niin tosi tärkeää myös havaita se, että hei, miten minä rauhoitun. Että niin osaa myös löytää sen, että nyt kun tunteet tuli pintaan, niin osaa niin sanoa, että hei, nyt mä menen ulos kävelylle, nyt mä menen syömään, nyt mä menen suihkuun, nyt mä menen just tasan tarkkaan tonne sänkyyn pötkölleni ja kukaan ei saa tulla sinne hetkeen, niin mä rauhoitun. Että myös niin keskustellaan siitä, että miten tämä rauhoittuminen oikeasti faktisesti siellä toimii. Tosi tärkeitä tunnetaitoja. Mites Annukka ikärajoista? No ikärajoista ylipäätään tosi tärkeää, että me tarkistetaan, että minkälaiset ikärajat peleissä on. Sitten me seurataan niitä ikärajoja. Ne on siis yksinkertaisesti sen takia tehty, että ikärajat suojelee lasta ja nuorta niin kuin vahingolliselta sisällöltä. Se sisältö voi välillä vaikuttaa siltä, että se ei ihan ensiksi niin kuin vaikuta kovinkaan väkivaltaiselta tai siellä ei niin kuin näy mitään erityistä, mutta se peli saattaa olla rakennettu niin, että siellä on esimerkiksi ahdistavaa tai ahdistusta aiheuttavaa sisältöä tai toimintaa, ja näin ollen niitä ikärajoja on tosiaankin tärkeä niin kuin selvittää ja seurata. Ja sittenhän meillä on olemassa tämmöinen ikärajajousto, ja se sitten saattaa välillä aiheuttaa haasteita, kun osassa perheitä käytetään ikärajajoustoa ja osassa ei, ja se ikärajajousto toimii samalla tavalla kuin elokuvissa, eli käytännössä jos lapsi voisi eli pystyy pelaamaan peliä niin, että se toimii, niin on 3 vuoden ikärajajousto, hän saattaisi sitä voida sitten pelata, mutta käytännössä tarkoittaa sitä, että vanhemman pitäisi olla läsnä, ja sen lopettamisen ja tunteiden hanojen pitäisi toimia, ja lapsi voi hyvin sen pelaamisen jälkeenkin. Eli näin ollen, niin mieluummin aina pohtii, että onko tämä nyt ihan ok, että lapsi ei pelaa vain sen takia tai nuori sen takia, että kun kaveritkin pelaa, mutta tämä on tosi vaikea keskustelu. Ja tätä joustoahan ei ole sitten K18 peleissä, että se vielä tähän lisäksi. Eli ikärajat ei tarkoita vaikeustasoa, vaan ihan sitä samaa, mitä elokuvissakin.
Ihan samaa kuin elokuvissakin, joo. Ja ikärajahan ei myöskään kerro siitä, että onko peli helppo vai vaikea pelata. Eli K7-peli voi olla äärettömän vaikea pelata. Ja sitten taas käytännössä K16-peli voi olla ihan vaan klik-klik-klik-peli. Että se ei niin kuin suoraan ole verrannollinen siitä, että mikä on se taitotaso, mitä vaaditaan sen pelin pelaamiseen. Että aikamoisia asioita vaaditaan meiltä kaikilta vanhemmilta ja aikuisilta, jotka lasten ja nuorten kanssa toimitaan ja ollaan. Kyllä. Mä luulen, että me on aika hyvin käsitelty tuossa aikaisemmin jo tämä keskustelu ja läsnäolon tärkeys. Yes. Kyllä. Mennään vaan seuraavaan. No mut hei, kuule. Oli täällä, meillä pohdittiin pari asiaa, että mitä sitten käytännön vinkkejä, jos mietittäisiin niitä, niin jos se pelaaminen ei pysy hallinnassa, jos tuntuu siltä, että siellä yksinkertaisesti menee liikaa aikaa, tunteet kuumenee ja niin edespäin, niin voi pohtia sitä, että pitäisikö peli vaihtaa. Vähemmän kilpailulliseen, vähemmän intensiiviseen. Sitten tietystikin se, että pitäisikö tietyt pelit yksinkertaisesti jäädyttää, että hei, nyt ei pelata tiettyyn aikaan. Tämä vaatii myös keskustelua. Tämä ei ole niin kuin ehkä semmoinen asia, että vanhempi vaan tulee ilmoittamaan, että nyt ei, vaan myös se, että hei okei, tämä ei näytä nyt toimivan, että nyt pitäisi pohtia, että miten me saadaan tämä homma yksinkertaisesti toimimaan. Ja sitten myös se, että aika. Että ennen kaikkea rauhoitetaan ilta ja yöt, koska kun pelaa illalla, niin voi olla, että se uni ei tule heti, koska se yksinkertaisesti sitä menee niin kierroksilla, kun on ollut aktiivinen peleissä. Niin nämä 3 asiaa on hyvä miettiä, mutta Sanni, mitä muuta vielä tähän? No ehkä yksi semmoinen, että jos päivittäinen pelaaminen ei nyt niin kuin vaan tunnu toimivan siellä perheen arjessa, niin sitten on hyvä harkita niitä, että olisiko erikseen pelipäivät ja pelittömät päivät. Mitä se sitten kenenkin viikossa tarkoittaa. Sitten on olemassa tämmöisiä niin sanottuja vanhempien valvontavälineitä, englanniksi parental controls, millä vanhemmat voi ihan selkeästi säätää joko peli- tai alustakohtaista peliaikaa tai rahan kulutusrajoja ja ehkä jopa jotain sellaisia esteitä sille, että kenen kanssa lapsi voi siellä pelissä kommunikoida, että esimerkiksi pystyykö osallistumaan chattiin tai pystyykö tuntemattomat juttelemaan hänelle. Ja sitten avuksi keskusteluun siitä, että onko se pelaaminen sopivalla tasolla, niin on ihan näiden erilaisten sovellusten käyttöaikojen tutkiminen, että esimerkiksi puhelin aika tarkkaan pitää kirjaa siitä, että mihin sovelluksiin menee aikaa ja kuinka paljon. Mun mielestä toi on hirvittävän hyvä vinkki, koska se mahdollistaa myös keskustelun siitä, että oikeasti mitä siellä tulee tehtyä siellä puhelimella, mitä tulee tehtyä koneilla ja kuinka paljon niihin menee aikaa. Tässä laitoin uudelleen nyt meille näytön ja on tähän näin. Nimittäin seuraavaksi me katsotaan video. Tässä tuli itse asiassa QR-koodit vielä noihin vanhempien valvontavälineisiin, että niitä voi käydä katsomassa tämän illan jälkeen. Mutta seuraavaksi kuunnellaan video. Tämä video kertoo rahan käytöstä digipeleissä, toisin sanoen mitä kaikkea voi ostaa ja miksi. Moi, mä oon Sami Harmaala ja mä rakastan videopelejä. Mulla on niitä Steamissa melkein 500. Mä oon käyttänyt aika hurjan määrän rahaa pelien ostamiseen ja myös pelien sisällä tapahtuviin ostoihin. Tämän videon aiheena onkin se, että miten sellainen ostaminen voi lähteä käsistä ja minkälaisissa tilanteissa hälytyskelloja pitäisi soida. Mihin se raha voi peleissä sitten kulua? Aloitetaan pay to win -mekaniikoista. Se tarkoittaa sitä, että sä voit saada pelissä paremman aseman tai vaikka oikasta pelissä maksamalla rahaa. Ja monesti pelintekijät laittaakin sut ihan tahallaan epäreiluun asemaan, josta pääsee sitten pois maksamalla. Esimerkki. Sut pakotetaan tekemään pelissä jotakin todella yksitoikkoista tehtävää uudestaan ja uudestaan, jonka sä voisit skipata maksamalla. Sellaisia voi olla myös niin sanotut nerfisyklit, joissa sun jo hankkimat tarvikkeet tai kyvyt tai ominaisuudet menettää tehoa uusien tultua markkinoille. Tai se voi olla joutumista vastakkain itseään reilusti vahvempaa vihollista vastaan. Näissä tilanteissa se houkutus ostaa pieni päivitys tai helpotus on kova ja monesti yksittäisen sellaisen hinta ei ole kovin paha. Mutta sitten kun käyttää satoja tunteja siihen pelien pelaamiseen ja vaivihkaa ostelee pikkuhiljaa niitä päivityksiä, niin saattaa käyttää loppujen lopuksi rahaa siihen peliin enemmän kuin olisi toivonutkaan. Pay to winin lisäksi yksi tapa hukuttaa rahaa peleihin on niin sanottu lootbox-mekaniikka, joka on itsellekin aika tuttu. Se tarkoittaa sitä, että pelin sisällä myydään pelaajille
vaikkapa tällaisia random skinejä sisältävä laatikko. Mä tarkistin sellaisella työkalulla vastikään, että kuinka paljon mä oon ostanut näitä bokseja CS:ssä ja se oli melkein 300. Se, että sä voit ostaa näissä peleissä skinejä ja tietyllä tavalla muotia ei ole tietenkään millään tavalla väärin, mutta on ehkä hyvä muistaa se, että perinteisessä muodissa yhdelläkään firmalla ei ole monopolia toisin kuin pelien sisällä. Tämä skineihin liittyvä lootbox-mekaniikka, no se on sitä ihan perinteistä uhkapelaamista, johon tietysti liittyy samat haasteet kuin muuhunkin kämpläämiseen. Niin kuin muussakin uhkapelaamisessa pelaajalle annetaan se käsitys, että pienellä panoksella sä voisit ehkä voittaa jotakin sen boksin hintaa arvokkaampaa. Mutta niin se vaan on, että tälläkin kasinolla tala voittaa aina. Sekä tässä pay to win -mekaniikassa että lootboxeissa on hyvä pysyä kartalla siinä, että pelaako pelaaja peliä vai peli pelaajaa. Se ei ole mikään maailmanloppu vähän boostata kehitystä highscoreen perässä tai viihyttää itse avaamalla lootboxi, mutta aina välillä on olennaista tarkkailla sitä omaa käytöstä, kun käyttää peliä sisällä ihan oikeaa rahaa. Tutkimusten mukaan kova stressi, tai jos omassa elämässä on muutenkin vähän hankalaa, kynnys tehdä harkitsemattomia ostoja peleissä on matalampi. Jos sä koet koskaan morkkista pelihukutetusta rahasta tai availet laatikoita tavoitteena kuitata jo tulleet tappiot vielä isommilla voitoilla, niin ehkä siinä vaiheessa kannattaa pysähtyä miettimään sitä, että ottaako se peli enemmän kuin se antaa. Pidetään nämä mielessä ja jatketaan pelaamista nauttimista. No niin, siinä saatiin kuulla aika paljon asiaa lootboxeista ja mitä kaikkea peleissä oikeastaan voi ostaa tai oikeastaan myydä ja mihin sitä rahaa käyttää. Tämä on tosi iso asia tänä päivänä, eli melkein kaikissa peleissä on mahdollista siis ostaa sisältöä. Välillä täytyy myös niin kuin katsoa sisältöä, eli voi olla niin, että pitää katsoa joku video tai katsoa jotain mainoksia, jotta että pääsee etenemään. Mutta ennen kaikkea se, että pelit on rakennettu niin, että sun pitää ostaa pelivaluuttaa, jotta sä pääset etenemään siinä pelissä. Tämä tarkoittaa sitä, että sitä ei välttämättä voi oikeasti pelata samalla tavalla, mikäli siihen ei käytä ihan oikeaa rahaa. Eli tämän takia on tosi tärkeää keskustella esimerkiksi siitä, että käytetäänkö ja voiko tässä pelissä käyttää rahaa. Tuossa kuvassa teillä näkyy mikromaksumerkki. Tämän merkin läpikäyminen lasten ja nuorten kanssa on tosi tärkeää, koska se kertoo myös teille siitä, että okei, tässä on mahdollista käyttää aitoa oikeaa rahaa. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä myös, että kun siellä käyttää rahaa, niin se taloustaitojen harjoitteleminen kotona on tosi tärkeää. Eli toisin sanoen keskustellaan siitä, että mitä voi ostaa, paljonko voi ostaa, onko tärkeää ostaa vaikka juuri tämä skini jossain pelissä, vaikka peliasut Fortniteissa, että pitääkö kaikilla olla samanlaiset peliasut? Kyllä pitää. No se voi olla tärkeä asia. No, pitääkö sitten taas päästä nopeammin seuraavalle tasolle ja ostaa pelivaluuttaa? Meinasin kysyä sulta, Sanni, että pitääkö, mutta ei tarvitse vastata. Eli tämä on just tällainen niin kuin keskustelua siitä, että mihin sitä rahaa käytetään. Nimittäin kun pelissä ostaa tavaroita ja kun ylipäätään pelaa, niin voi olla, että siinä katoo sellainen niin kuin hallinta siitä ja tunne siitä, että paljonko siitä rahaa oikeasti kului, koska on sen pelin pauloissa ja oikeastaan ajattelee vaan pelissä seuraavaa siirtoa. Kyllä. Näin ollen sitä voi paljon enemmän rahaa kuin mitä on ajatellut. Näin on, ja sen takia mä laitoinkin tuonne chattiin nyt linkin tämmöiseen Kilpailu- ja kuluttajaviraston ohjeeseen vanhemmille, että miten toimia silloin, jos lapsi on mennyt tekemään överiostoja pelissä. Voinko Annukka hiukan tiivistää, että jos mä sanon tähän vielä ikään kuin semmoisena vielä raha ja pelit semmoisena niin kuin ikään kuin aasinsiltana vähän tuohon seuraavaan Mikon aiheeseen, että sellainen kanssa niin kuin tietynlainen riski siinä, mikä niin kuin videopelaamisen maailmassa onkin se, että videopelivaikuttajat sosiaalisessa mediassa markkinoi tosi paljon nykyään rahapelejä, eli ne ihan pelailee rahapelejä suorissa striimeissä, ja heidän yleisöissään on paljon alaikäisiä, jotka altistuu tätä kautta rahapelien markkinoinnille. Niin sekin on sellainen asia, mistä kannattaa joskus jutella. Mutta näillä, eli toisin sanoen, ole kiinnostunut lapsen ja nuoren digipeliharrastuksesta, ennen kaikkea keskustele muiden vanhempien kanssa digipeleistä ja kysy apua myös niistä asioista, mistä et tiedä.
tämä on ehkä semmoinen digipelaamisen 3 hyvää asiaa. Ja 4 tietysti se, että kaikki mikä näyttää riippuvuudelta ei välttämättä ole riippuvuutta, mutta siellä saattaa kuitenkin niitä isoja ongelmia olla. Ja sitten ehkä kiitetään näistä ja mennään tähän seuraavaan aiheeseen. Joo, kiitoksia teille asiantuntevasta keskustelusta ja käsittelitte aihetta hyvin monipuolisesti, niin kiitos siitä ja päästään suoraan teidät jatkamaan, eli Annukka ja Mikko jatkaa sitten rahapelaamisesta seuraavaksi. Kyllä. No niin, hei Mikko. Me kerettiin pari sanaa vaihtaa. Sä toimit rahapelaamisen kokemusasiantuntijana, sen verran tiedän. Joo. Nyt kysyisin kuule sulta, että mistä kaikki alkoi? Toisin sanoen, mistä tämä rahapelaaminen alkoi, koska se on nyt tämän illan teemana. Joo, tosiaan itse on siis itse ollut hirveän kilpailuhenkinen, voisiko sanoa koko ikäni, ja itsellä kävi sillä tavalla, kun meillä oli semmoinen hirveän tiivis, voisiko sanoa talonyhtiö, missä oli paljon kavereita, niin meillä oli aina pihapelit päällä, mutta sitten yksi päivä kävikin sillain, että kaverit kasvoi vähän nopeammin kuin minä niistä irti, ja itse jäi hirveän vielä semmoinen pelaamisen kiilto silmiin, niin sitten mä valitettavasti löysin rahapelit siihen tilalle, että se kävi tietyllä tavalla hyvin vaivihkaa, että oli ne rahapelit jollain tavalla ollut entuudestaankin tuttuja, mutta sitten siinä vaiheessa pelikoneet sai niin kuin omalla kohdalla vallan, ja onneksi siinä vaiheessa nyt ei vielä niin paljon ole rahaa käytettävissä, ja niin se pysyi sillä tavalla ihan suht ok vielä niin kuin kontrollissa, mutta sitten muutama vuotta tästä myöhemmin niin itselle tuli myös, yksi kaveri oli pelannut nettipokeria vielä alaikäisenä vanhempiensa tunnuksilla, mutta semmoisia ilmaispelejä, ja mä ajattelin, kun itsekin on ollut kuitenkin aina tämmöinen kiltti poika ja hyvin voisi kai sanoa oman hyvän luottamuksen omien vanhempien kanssa, niin pystyin heille sitten hyvin järkevästi puhumaan, että hei, et voisin mäkin rupea pelaamaan noita ilmaisia pokeripelejä, että siinä ei tosiaan mitään voi hävitä. Ja se varmaan oli ehkä semmoinen eka steppi huonoon suuntaan, ja tietenkin ymmärrän hyvin vanhempia, että eihän tuossa nyt sinänsä vaikuttanut niin paljon riskejä vielä ehkä olevan ilmassa, kun sitten tälle jälkikäteen miettii. Ja totta kai tuosta sitten seuraavat stepit oli varmasti, kun täytti 18 ja kaikki pelit aukenee ja pystyy itse ottaa lainaa ja muuta, niin sen jälkeen oikeastaan sitten ajaudun ongelmiin, ja olen oikeastaan onnekas sitten siinä vaiheessa itse asiassa, kun omat rahat rupesikin loppuun, asuin siis omassa kodissa, niin isä sattui vahingossa näkemään mun tilitapahtumia, kun niillä oli vielä niin kuin katseluoikeus mun tileihin, että hei, että täällähän on paljon outoja tapahtumia, ja soitti ihan kysyäkseen, että hei, että onko sulla niin kuin peliongelma, ja voisi kai sanoa, että vähän niin kuin sattuman kautta jäin kiinni. Toki oma taloustilanne siinä vaiheessa oli semmoinen, että ei varmaan hirveän pitkään olisi pystynyt enää peittelemään, mutta sanotaan, että olin onnekas, että vanhemmat oli tuossa vaiheessa hereillä, ja sitten pystyin olemaan jonkin aikaa pelaamatta, ja sitten pelit vei uudestaan mennessä, mutta sitten pelurinkin kautta ja yksilöterapian kautta niin ajauduin sitten nykyisiin hommiin, kokemusasiantuntijahommiin, ja nyt pääsee auttelemaan muita pelaajia, niin se on ollut mahtavaa, ja nyt onkin 6 vuotta pelaamatonta aikaa sitten takana. Aikamoista. Mä palaan tuossa vähän takaisin, että milloin sä itse huomasit, että niin sanotusti mopo lähti käsistä, että mikä oli semmoinen niin kuin itselle merkki ehkä siitä, koska sä oot aloittanut
pelaamisen aikaisin, niin kuin nuorena, alaikäisenä reippaasti, niin mutta missä vaiheessa se alkoi niin kuin tuntua siltä, että hei, tämä ei niin kuin enää pysy käsissä, että tässä on niin kuin jotain muutakin nyt meneillä? No hyvä kysymys. Mä luulen, että varmaan ehkä olisinko ollut 15-vuotias, kun mä sain ekat kesätyöpalkat. Ja sitten piti tosiaan mennä kauppaan pelailemaan vaan hallitusti. Vähän vaihtorahoja, mitä jäi sitten ostoksista, mutta sitten löysinkin hetken päästä itseni pankkiautomaatilla nostamassa lisää rahaa. Et se itse asiassa nyt kun olen tässä pohtinut, mutta se on jännä myös, tuntuu välillä, että kun miettii ja pohdiskelee, niin löytyy monennäköisiä eri niin kuin ehkä syitä, mutta toi varmaan oli se, että kun oli älys sen, että oli niin kuin kovalla työllä ansaittu raha ja sitten se häviääkin 1-2, niin mä luulen, että toi saattoi olla semmoinen eka hyvin konkreettinen kohta. Entäs sitten, niin miten se oikeastaan pääsit pelaamaan, jos mietitään tätä, kun useinhan se pelaaminen on vähän niin kuin semmoinen salainen juttu, että kun alaikäisenä ei voi pelata, nyt sulla oli semmoinen mahdollistava tekijä, että sä pääsit sitä pokeria siellä pelaamaan, missä ei nyt sitten pystynyt niin kuin käytännössä häviämään mitään, mutta entäs sitten, kun alkoi niin kuin raha liikkumaan ja sitä ei ehkä sitten välttämättä pystynytkään pelaamaan samalla lailla, että kaikki näkisi, niin aiheuttiko se sulla siinä arjessa jotain sellaista, että teit asiat toisin, jotta sä pääset pelaamaan? Salasitko toisin sanoen sitä pelaamista jotenkin? No ei tuntuu, että en mä tiedä, olinko saanut niin hyvin vanhemmat siihen niin kuin, no varmaan olin huijannut yhtä lailla itseäni kuin vanhempianikin siinä että kaikki on vielä ihan kontrollissa, mutta kyllä mulla tosiaan joka päivä siinä tuli pelattua aika runsaastikin ja tosiaan pelaili omassa huoneessa ja kyllähän vanhemmatkin siitä oli tietoisia, mutta sanotaanko, että ehkä siinä vielä kotona asuessa sitä ei onneksi pystynyt tekemään ehkä vielä niin paljon. Totta kai kyllähän pelasin joka päivä ja sen vanhemmatkin ties. Mutta ehkä siinäkin vaiheessa olisi voinut heidän kanssaan jonkun keskustelun jo käydä ja vähän niin kuin herättää sitä niin kuin molempia ajatuksia siitä pelaamisesta, mutta tietyllä tavalla kun mullakin tuli niistä ilmaispeleistä voittoja ja sain sitten kotiutettua ne isän tilille, niin tietyllä tavalla voihan sekin olla, että se sokaisee, kun tulee menestystä ja kuvitellaan, että se on järkevää ja voitollista, niin mä luulen, että se niin kuin saattoi myös sekoittaa vanhempien päätä jonkin lailla, mutta varmasti itsellä se holtiton pelaaminen vasta alkoi oikeastaan silloin täysillä, kun pääsi muuttamaan kaverin kanssa kimppakämppää, jolloin se niin kuin, sun ei käytännössä tarvitse selitellä kellekään sitä sun niin kuin pelaamista. Niin, eli toisin sanoen on itsenäistynyt ja siinä on niin kuin omat kuviot ja saa ihan itse päättää, kuinka toimii tai on toimimatta. Mitä sitten, mitä sä koitte, että oli niin kuin suurimmat haitat siitä pelaamisesta? Onko ne ollut fyysisiä, henkisiä tai jotain muuta? Että minkälaisia arpia siitä on jäänyt? No ehdottomasti kyllähän se niin kuin luottamuksen menettäminen, varsinkin omiin perheenjäseniin, niin onhan se ollut tosi raskasta, että totta kai kyllähän ne sitten ajan saatossa palautuu, mutta ehkä se jälkikäteen mietittynä se oli kaikista niin kuin surullisin juttu ja varmasti niin kuin vanhemmatkin oli niin kuin muuhun kaikista pettyneempi just sen takia, että olisi niin paljon sitä salailua ja valehtelua ja totta kai myös rahallinen merkitys, mutta kyllä sen jo niin kuin tiedostaa ja tiedosti hyvin nopeastikin, että se on kuitenkin vaan onneksi yksi pienimmistä syistä siis siinä mielessä, että kuitenkin se niin kuin jos ihmissuhteet kaatuu noihin tommosiin juttuihin, niin mun mielestä sitä ei voi kyllä millään rahalla korvata, mutta ehkä toi oli semmoinen puoli ja just semmoinen, että ehkä tietynlainen myöskin levottomuus, kun piti aina päästä pelien pariin, niin tuntuu, ettei sitä kyllä hirveän hyvin osannut elää siinä hetkessä. Et ehkä
noi puolet oli kaikista niin kuin harmillisimpia, mitkä itseäkin välillä mietityttää vieläkin, mutta onneksi niistä oppineena. Monta asiaa Kyllä. ne on aika niin kuin tosi isoja ja harmillisia asioita. Onko sä oot varmaan sitäkin pohtinut, että olisiko vanhemmat voinut niin kuin tehdä asiat sit oikeasti toisin. Nythän sulla on sellainen tilanne, että siellä on vähän niin kuin vanhemmat mahdollistanut asioita, mutta sitten kuitenkin isä sai sut kiinni. Eli tässä on niin kuin myös niin, että rajat ja torppa, siinä tuli niin kuin ihan selkeä raja, että hei, että tässähän on ongelma, että nyt pitää puhua. No, mutta mitä sä pohdit siitä, että olisiko vanhemmat voinut tehdä jotenkin toisin? Tai olisiko joku toinen aikuinen voinut tehdä jotain toisin? Tai kaverit? No sanotaan näin, että ehkä nyt kun itsekin pohtii, niin olihan se sinänsä ehkä huono idea antaa niitä tunnuksia alaikäiselle tai sillä tavalla, kun miettii, että se ei siinä vaiheessa varmastikaan ole vielä oma ajattelu ja aivot kehittynyt siihen suuntaan, että sitä pystyisi täysin hallitsemaan, ja sitten kun saa oikeasti niin kuin rahaa käyttöönsä, siis, niin onhan se tietyllä tavalla tosi hankala tilanne, ja sitten kun sait vielä rahaa sinne pelitilille, niin se on jotenkin hyvin vaikea hahmottaa sen käyttöön myöskään siellä, että sit jos sulla vaikka oli siellä muutaman viikkorahat ja ne huijahtikin hetkessä, niin on se aika siis sinänsä vaikea sitä vielä tonnikäisenä käsitellä, mutta kyllä mä mitäs muuta sanoit, Tori? Niin, siis mä kysyin, että Joo. aivan, eli että olisiko esimerkiksi vanhemmat voinut tehdä toisin tai joku muu aikuinen tehdä toisin tässä Joo. tilanteessa, ehkä sellainen peruskysymyksenä, että niin kuin mitä vaadittaisiin vanhemmilta tässä, että onko jotain sellaista ajatusta? No, sanoisin ehkä just sitä samaa, mitä noihin digipeleihinkin, sitä kiinnostumista niihin ja just vähän niin kuin selvittää, että miten paljon siihen oikeasti menee vaikka aikaa ja rahaa sit siihen niin kuin pelaamiseen. Totta kai noin kun oli ilmaispelejä, mutta kuitenkin, että oli mulla niidenkin niin kuin yhteydessä muistaa, että joskus harmitti niin paljon joku hävitty turnaus, ettei siitä meinannut moneen päivään päästä ylitse. Ja just se, että kyllähän siihen niin kuin meni niin huomattava määrä aikaa, että varmasti niin kuin vanhemmatkin on sitä pohtinut, mutta et ei ehkä niin kuin, ei saatu sitä niin kuin keskusteluyhteyttä myöskään niistä niin kuin haittapuolista, että mitä siinä voi käydä. Ja totta kai onhan se, jos tietyllä tavalla näkee ja kuulee vaan voitoista ja tämmöisistä, niin ehkä se saattaa sitten vähän hämärtää sitä todellisuutta, mutta ehdottomasti olisi kyllä pitänyt ottaa keskusteluun tuo omien vanhempien niin kuin kanssa. Ja just mä oon miettinyt, että semmoista hyvä henkistä keskustelua, semmoista, että on kiinnostunut siitä ja niin kuin, totta kai tätä koittaa suht tuoreena isänä itsekin miettiä, että mitä sitä sitten joskus tulevaisuudessa tulee avaamaan sitä keskustelua omalle lapselle, ja totta kai niin kuin pyrkisi sen kautta, että se keskustelu pysyy semmoisena, niin kuin, voisiko sanoa, järkevänä, ettei sitten ota niitä omia vanhoja tunteita sitten liian vahvasti siihen mukaan, mutta helpommin sanottu kuin tehty, mutta ehkä just semmoinen kiinnostuminen ja niin kuin mukava henkinen keskustelu, niin se on varmasti kaikista tehokkain tapa. Tänä päivänä nuo rahapelaamisen muodot on nopeasti muuttunut. Tosi moni pelaa netissä. Kyllä. Ja ehkä siitä tulee vaan mieleen, että ehkä senkin takia on tosi tärkeää keskustella, kun se oma ajatus siitä, että mikä on rahapelaamista, niin se voi ollakin, että nuorella on ihan erilainen käsitys siitä, mikä on rahapelaamista. Että mulle tulee mieleen, että käytiin yhdessä koulussa pari viikkoa sitten keskustelemassa rahapelaamisesta ja siellä sitten keskusteltiin siitä, että miksi joku pelaa rahapelejä. Niin moni vastasi nuorista niin, että sen takia, että se on tuo jännitystä elämään. Se tuo sisältöä ja jännitystä elämään. Ja joku toinen vastasi sitten taas, että koska voittaa rahaa. Mutta se ei ollut niinku se ei ollutkaan sama vastaus kaikille, että miksi joku pelaa.
mikä oli myös tämmöinen niin kuin hyvä huomio siinä, että mikä siellä taustalla sitten voi olla. Ja sä puhuit siitä, että korvaa, niin kuin, että pihaleikit vähän niin kuin jäi kesken, ja sitten halusikin sitä tiettyä, Joo, ehkä, kyllä. oliko sitten vähän niin kuin jännitystä tai tekemistä tai yhdessäoloa tai läsnäoloa, että mitä sieltä sitten hait? Mitä se olisi voinut olla alun perin? Mä uskon, että se oli semmoista tekemistä periaatteessa, sit kun jäi se pihapeleiltä se aika ja sitten piti keksiä siihen jotain muuta, niin ehkä se oli varmasti niin kuin ajan tappamista, mutta kuten sanoin, niin itse on ollut myöskin erittäin voiton tahtoinen jo pienestä pitää, ja siinä se vaan kehittyi pihapeleissä entisestään, niin kyllä semmoinen kanssa, että niin kuin halusi voittaa ja varmasti se jännitys, että tietyllä tavalla, tai musta tuntuu tietyllä tavalla, niin kuin voitotahto ja jännitys on vähän niin kuin eri asia, mutta tuntuu, että ne kanssa kulkee hyvin lähellä toisiinsa, että ehkä noin ja sitten totta kai ehkä myöskin pelien kautta, sit kun rupesi vaikka koulukavereidenkin kanssa pelailemaan, niin siinä pääsi sitten uuteen porukkaan ja ehkä sai sitten semmoista ihailua ja niin kuin jos oli vaikka uskaltanut tehdä vähän jotain hurjempaa kuin toinen kaveri. Et varmasti semmoinen niin kuin myös ehkä pieni sosiaalinen paine, mutta myös ne niin kuin toisen puolena ne niin kuin uudet kaverit. Et onhan siinäkin mahdollisuus tehdä sitä hyvin niin kuin, sosiaalisesti. Niin kuin monissa peleissä ylipäätään, että se on niin kuin sekä tekemistä että puhumista että vertailemista että niin edespäin. Just näin. Niin. Kuule Mikko, ihan niin kuin loppukaneetiksi, mitä haluaisit sanoa vanhemmille? Ihan niin kuin yksi asia, mikä sulla on päällimmäinen, ehkä semmoinen oma ajatus siitä, että mikä on tänne, kiteytä tämä ilta, mikä on ihan kaikkein tärkeintä. Musta tuntuu, että voi olla, niin. Toi olikin hyvä kysymys, mutta kyllä mun mielestä kaikista tärkein on ehdottomasti se, että niin kun keskustelee ja kyselee vähän, niin kuin, että missä sitä mennään, jos on huomannut vaikka, että oma lapsi on osoittanut kiinnostusta vaikka peleihin tai rahapeleihin, niin ehdottomasti, että semmoinen niin kuin hyvähenkinen keskusteluyhteys säilyisi. Että varmasti se oli itselläkin ehkä semmoinen tietyllä tavalla, kun siitä ei oltu ikinä juteltu, niin pelotti myös se omien vanhempien reaktio sit siihen asiaan, että no mitäs jos ne nyt suuttuu hirveästi tai muuta, niin voi olla, että se myös teki itselle sen, että ei sitä tullut avattua aikaisemmin, koska ei oltu keskusteltu, niin ei tiennyt, että mikä se vastapuolen reaktio sitten mahtaisi olla ja ei mun mielestä toi keskustelu on tosi tärkeä ja totta kai ehkä sitten semmoisia rajoja myös, että jos ei itsekään tiedä, että mitä se lapsi puuhaa niin että kuitenkin toi siihen ne rajat ja varsinkin noissa uhkapeleissä, niin kyllä se mun mielestä se 18 vuotta, niin se on niin kuin ehdoton minimi niissä ja mitäs muuta mä tähän nyt osaisin sanoa. No noin nyt ainakin tuli ekana mieleen, mutta kyllä itsekin just pyrkii siihen isänä, että just sais sen hyvän keskusteluyhteyden siihen ja kuitenkin, että parhaimmillaanhan noikin voi olla semmoisia, voi saada hyvinkin mukavia kokemuksia rahapeleistäkin, mutta sekin niin kuin raja siinä on hyvin häilyvä. Minä kiitän Mikko. Mä tiedän, että tänne on tullut kysymyksiä sulle myös. Ihan kuule, täällä nopeasti katsotaan myös nämä, että mistä apua mainitsit, että olit ollut peluriyhteydessä, jos kuulin oikein. Mutta ennen kaikkea näin, että Sanni, kerrotko teidän palveluista ja minä kerron meidän. Ja sitten katsotaan vielä muut palvelut, mihin on hyvä kääntyä, jos huoli nousee. No me ollaan tämmöinen valtakunnallinen palvelu, jonka puoleen voi kääntyä aina kun ei tiedä, että mitä pitäisi tehdä ja kysymys on jollain tavalla pelaamisesta, joko rahapelaamisesta tai digipelaamisesta, niin me pyritään sitten auttamaan, antamaan neuvot ensitilanteeseen ja ohjaamaan eteenpäin oikeisiin auttaviin palveluihin.
Ja meillä on hyvin vastaava, eli meillä on pelitukipuhelin, se on suunnattu pääasiassa perheille juuri peli- ja somehuolissa. Eli siellä myös eli puhelimen käyttö, some ja internet on siellä myös taustalla. Ja voi ottaa yhteyttä suomeksi ja ruotsiksi ja yhtä lailla kuten pelurikin, niin neuvotaan siinä tilanteessa, mutta jos tilanne vaatii, niin totta kai sitten neuvotaan eteenpäin sieltä, mistä soitto tulee, niin sen alueen palveluihin. Et se on se tärkein, että löydetään niin kuin sitä tukea ja apua siinä hetkessä siihen omaan tilanteeseen. Ja sen lisäksi tietysti on todella tärkeää nyt tämän vanhempaillan aikana pohtia sitä, että jos tulee se iso tilanne, että ei tiedä, miten tässä pitäisi vanhempana toimia ja on huoli omasta lapsesta tai nuoresta, niin ole yhteydessä koulu- tai opiskelijaterveydenhuoltoon tai sitten, mikäli nuori ei enää käy koulussa, niin ota yhteyttä joko terveysasemaan tai mielenterveys- ja päihdepalveluun, niin pääset palvelun piiriin, saat vertaistukea, saat ennen kaikkea tietoa siitä, miten tässä tilanteessa pitäisi toimia. Että ennen kaikkea älä jää yksin. Se on ehkä kaikkein tärkein signaali tässä, että jos huoli nousee, niin älä jää yksin. Ja muista myös, että on olemassa muita vanhempia ja keskustele myös muiden vanhempien kanssa. Huoli yleensä kertaantuu, jos on yksin, ja sitten kun siitä saa keskustella toisten kanssa, niin se huoli saattaa siitä vähän väljetä. Kyllä. Ja ainakin meidän auttamaan puhelimeen saa ihan niin kuin vapaasti soittaa myös liian aikaisin. Et se on kiva, jos joku soittaa liian aikaisin, eikä sitten vasta, kun on isot ongelmat kyseessä. Joo, kiitokset Mikolle, Annukalle ja Sannille. Ja niin kuin olette huomannut, niin tuonne chattiin on myös sitten koottu hyvinvointialueiden erilaisia palveluja. Mutta nyt kysyn, Alli, oliko siellä kysymyksiä keskustelukentässä? Joo, täällä on yksi kysymys tullut ja tuli myös palaute Mikolle, että ihanaa kuulla sun omia kokemuksia. Ja tällainen kysymys tuli Mikolle myöskin, että miten tai miksi uusi repsahdus tapahtui ja onko nyt niin, että et pelaa enää mitään pelejä vai että vaan et pelaa rahapelejä? Tosi hyvä kysymys itse asiassa toi. Jäi vielä avaamatta, mutta hyvä kysymys. Mä olin tosiaan vuoden pystyin olemaan pelaamatta, hainkin siinä vähän apua ensimmäisellä lopettamiskerralla, mutta sitten se jäi huomasin sen, että se jäi vähän liian vaillinaiseksi myös, että soitin itse asiassa peluurin ja pääsinkin yksilöterapiaan, mutta sitten mä lopetin sen kun seinään. Oikeastaan tuntui, että mä en enää ikinä halua ajatella pelaamista ja päätin sitten, että olkoon se sitten siinä, mutta huomasin kun lopetin sen niin kuin, prosessin, että olisin itselleni vielä hankkinut apua, niin pikkuhiljaa mä vetäydyin vähän niin kuin vaivihkaa pelien pariin ja sitten, niinhän sitten puhutaan, että tietyllä tavalla, että ehkä semmoinen todellinen pohjakosketus sitten saa sen niin kuin ihmisen lopettamaan ja sitten muutama vuosi tästä eteenpäin, niin sitten taas tyttöystävä sai mut kiinni ja siinä oltiin vähän semmoisessa paikassa, että joko tämä suhde loppuu nyt tai sitten sä lopetat pelaamisen, niin se oli sitten semmoinen herätys itselle ja hain kunnolla apua ja sitten itselle onni oli myös, että tosiaan pelirajattoman pariin pääsin ja sitten mua siellä motivoi, kun mä olin tämmöisessä vertaistukiryhmässä, että vitsi, että olisi siistiä päästä joskus auttamaan muitakin, niin hakeuduin sitten vertaistukiohjaajaksi ja tämä oli ehkä itselle semmoinen reitti ja vieläkin niin kuin tämä toimii itselle niin kuin, voisiko sanoa apuna pelaamattomuuteen, niin se on ollut kyllä ollut todella mahtavaa ja just, että nyt on ylpeä, ettei jättänyt tällä kertaa sitä leikkiä kesken, vaan ymmärtää sen asian, että ei siitä ikinä pääse niin kuin pakoon ja tosiaan tiedostan sen myös itse, että en voi ikinä pelaa rahapelejä, että välillä pelaa myös noita digipelejä, mutta on huomannut, että varsinkin jotain kännykkäpelejä, niin niissä on paha kyllä se, että jos mä oon muutaman kerran just mennyt ostamaan näitä rahallisia
tai että millä sä pääset helpottamaan peliin, mutta huomannut myöskin sen, että sekään ei sovi mulle, että on se aikamoista tasapainottelua, mutta tuntuu, että mitä paremmin oppii tuntee itsensä, niin sitä niin kuin, että osasin myös lopettaa noin tuommoiset digipelit sitten hyvissä ajoin, mutta en kyllä muuten, että jos on jotain pelejä, niin kuin digipelejä, niin voin niitä kyllä hyvin pelailla, että se on siinä mielessä ollut mukava, että vaan noin rahapelit on ollut omalle kohdalle se niin kuin kompastuskivi. Kyllä, kiitos. Ja tuli chatissakin kiitokset tästä rehellisestä vastauksesta. Ja tänne chattiin myös laitoin tämän pelirajaton.fi tiedot, eli tämä pelirajaton, mistä Mikko puhuu, niin on myös tämä vertaistukipalvelu. Joo, kiitokset puhujien lisäksi myös tosi paljon osallistujille. Meillä on nyt palautelinkki siellä auki ja toivotaan, että jätätte aktiivisesti sinne palautetta ja tästä tilaisuudesta tosiaan tulee tallenne meidän näiden, ketä ollaan järjestämässä näiden hyvinvointialueiden YouTube-kanaville. Kiitän kaikkia osallistujia ja toivotan oikein kivaa tulevaa kesää ja toivon, että tavataan jatkossakin näiden tietoiskujen merkeissä. Kiitos, moi moi!